Joka sadas Suomessa sairastaa epilepsiaa. Epilepsialiitto ja paikallisyhdistykset tarjoavat tietoa, kokemustarinoita ja aitoja kohtaamisia. Vertaistukea on tarjolla eri ikäisille niin verkossa kuin kasvotusten. Kaverikahvilat ovat yksi helppo tapa tulla mukaan. Ne ovat avoimia kaikille epilepsiaa sairastaville ja läheisille. Kaverikahvilat kokoontuvat tällä hetkellä 17 paikkakunnalla eri puolella Suomea. Sairauden kanssa ei tarvitse jäädä yksin. Kahveilla voit tutustua uusiin ihmisiin tai tavata vanhoja tuttuja. Sama elämäntilanne yhdistää ja muiden kokemukset tarjoavat arvokasta tukea arkeen. Vertaistuki auttaa eteenpäin. Tule mukaan! Lisätietoja löydät Epilepsialiiton verkkosivuilta epilepsia.fi.